viimeinen ohjelmasessio alkaa ja meillä on tässä ohjelmassa kokemus, asiantuntemus ja sen vahvistaminen otsakkeena. Ja täällä keskustelussa ovat mukana pöydän takana teistä katsoen vasemmalta lukien Päivi Rissanen Mielenterveyden keskusliitosta, tutkija, ja sitten seuraava henkilö on kokemusasiantuntija Ella-Maria Tuomela, sosiaalipedagogiikan säätiö on tausta paikkasi. Ja sitten vielä kokemusasiantuntija Tapio Gauffin. Oikein tarkkoja ollaan. Okay. Eli yksi kolmesta nimestä meni oikein. Hyvä saavutus tässä vaiheessa. No joo, sun tausta on kuitenkin muotialan asuin- ja toimintakeskus ry. Kyllä. Ja työtoverini Pia Sulin THL:stä sitten vetää tämän keskustelun. Ja meillä päättyy tämä keskustelu 15:03. Tarkalleen sitten lyhyt päätössanat ja päästään kotiin. Mutta tältä pohjalta, ole hyvä Pia. Kiitos Jukka. Sulla on. Tämä ilmeisesti toimii. Hyvä. Onko muilla päällä? Toimiiko? No niin, 1, 2, 3. Hyvä. No niin, tervetuloa munkin puolesta. Me ollaan käyty puhelinkeskusteluita ennen tämän tilaisuuden aloittamista, ja meillä oli oikein kiinnostavia keskusteluja itse kunkin kanssa, ja mä toivon, että me saadaan edes osa siitä tässä verraten lyhyessä ajassa myös teille sitten välitettyä. Ja ihan tällai nyt tämän keskustelun alkajaisiksi, niin mä pyytäisin teitä vähän miettimään sitä asiaa, mitä pyysin silloin jo aikaisemminkin, eli nyt kun meillä tavallaan yksi aikakausi on päättymässä, meidän mielisuunnitelma päättyy. Totta kai sitä vielä jatketaan, sen hyviä käytäntöjä ja vielä hyviä viitottamia tietoja, mutta joka tapauksessa jossain vaiheessa myös pitää suunnitella uutta. Niin miten te näkisitte, että missä kohden kokemusasiantuntijuus voisi olla sellainen paikka, missä kohden teistä olisi eniten hyötyä tai haluaisitte olla mukana tämmöisen mielenterveys- ja päihdeohjelman suunnittelu, toimeenpano, mikä tahansa kohta siinä itse asiassa. Aloitanko mä vai? Aloitan vaikka sinä, kun olet. Mun mielestä työryhmät on tärkeitä, että esimerkiksi itse on ollut psykoosin hoitoketjutyöryhmässä Tampereella itse mukana, ja tällä hetkellä mielenterveys- ja päihdepalvelujen asiakasraadissa, niin mun mielestä se on tärkeää työtä, että otetaan työryhmiin kokemusasiantuntijoita, että mun mielestä voisi ottaa vielä enemmänkin mukaan. Esimerkiksi 2 kokemusasiantuntijaa voisi ihan hyvin olla työryhmässä mukana. Ja sulla on sellainen kokemus, että näissä työryhmissä on sitten aina kuitenkin kuultu hyvin. Joo, itse asiassa tuossa asiakasraadissa, niin siinä on paljon kokemusasiantuntijoita, mutta tässä psykoosihoitoketjutyöryhmässä, missä mä olin taannoin, niin siinä mä taisin olla ainoa, että siinä olisi voinut olla enemmänkin. Ja se oli tärkeää tietoa, mitä mä siellä toin, ja tärkeitä näkemyksiä. Ja susta tuntui myöskin, että ne otettiin sitten. Kyllä niitä kuunneltiin ja kysyttiin ihan erikseen, että mitä mieltä mä oon niistä. Joo, aivan. Ella-Maria. Mä itse näen tälleen, olen peliriippuvaisen läheinen, että läheisiä olisi hyvä ottaa myös näihin moniammatillisiin ryhmiin, koska hyvin usein läheiset unohtuu, että hoitoon ohjataan vain näitä, joilla on näitä riippuvuuksia tai mielensairauksia, vaikka ne vaikuttaa hyvin laajalti myös siihen lähipiiriin. Ja sitten kun itse mielenterveys- ja päihdealalle suuntautuen opiskelen, niin sitten sitä kautta myös näen sen, että esimerkiksi työharjoittelupaikoissa on tullut paljon keskustelua siitä just nimenomaan esimerkiksi peliongelman ja mielenterveyshäiriöiden yhteneväisyydestä, että miten ne usein kulkee käsi kädessä, niin sitä tietoa olisi mun mielestä tärkeää, että kokemusasiantuntijat olisi myös jakamassa. Joo, sattuneesta syystä, niin mä ajattelen ja toivon, että musta olisi eniten hyötyä tutkimustyössä. Ja sitten kyllä myös laajemminkin,
että voisi ottaa palvelun käyttäjiä, kokemusasiantuntijoita muutenkin arviointiin ja tutkimukseen ja kehittää tätä kokemustutkimusta eteenpäin. Minkälaisia asioita sä tutkisit, jos sä saisit päättää ja resurssit olis mahdollistavat sen, niin minkälaisia asioita sä tässä teemassa tutkisit? Kyllä mä tutkisin varmaan hyvin monenlaisia asioita, mutta ehkä mä keskittyisin siihen, että mikä toimii ja miten sitä saataisiin kehitettyä eteenpäin, että näitä toimivia järjestelmiä, toimivia systeemejä mä lähtisin tutkimaan. Aivan. Ja sitä kautta. Ja sitten myös kyllä ihmisten kokemuksia enemmän tutkisin, että miten nämä palvelut koetaan ja näin. Onko jotain, mitä sä haluat sitä väitöskirjastasi, joka on aika tuorekin vielä, niin joku pääkohtia, mitä haluaisit tuoda esiin, mitä tavallaan jäi vielä niin kuin sen tutkimuksen jälkeen, että tästä kiinnostaisi tietää lisää? No, mun mielestä ehkä keskeinen asia mun tutkimuksessa on toivo. Eli se, että aina on toivoa joka tilanteessa, joka paikassa. Ja se, että omia unelmia on mahdollista toteuttaa, oli ne lähtökohdat mikä hyvänsä. Et ne on mun mielestä ne ydinviestit. Ei varmaan se tieteellinen viesti, mutta se ydinviesti. Se on varmaan se tärkein myöskin. Ja sä oot itse siitä mun mielestä hyvä esimerkki, että kaikkeen pystyy, kun kyllä, siihen laittaa joo. mielensä. Miten teitä tai miten kokemusasiantuntijoita voisi sitten tukea? Yhteiskuntapäättäjät, että te annatte paljon ja toivon mukaan myöskin tämä kokemusasiantuntijatyö auttaa teitä voimaantumaan ja näin poispäin. Mutta minkälaista apua te toivoisitte saavanne tai tukea meiltä muilta tähän kokemusasiantuntijatyöhön? Ihan lääkäritasolta voisi lähteä, että lääkärit ottaisi enemmän niin kuin kokemusasiantuntijoita vastaanotolle. Ja sitten tietysti päättäjiltä resursseja tähän kokemusasiantuntijatoimintaan, että mä itse olen mielenterveyskuntoutuja, niin mä olen käynyt tuolla psykiatrian poliklinikalla tapaamassa potilaita ja mun mielestä sitä toimintaa pitäisi laajentaa ja jatkaa. Semmoista. Sä viittasit tuohon vastaanottoon ja siellä enemmän kokemusasiantuntijoita, eli tarkoitiko sä tämmöistä, että kokemusasiantuntija on niin sanotusti potilaana ja kertoo tavallaan sen no, siitä näkökulmasta? Mä tarkoitin lähinnä, että toista potilasta tapaamassa. Aivan, että mä itse pitkälle kuntoutuneena niin mielellään tapaan näitä semmoisia potilaita, jotka on niin kuin tien alkuvaiheessa esimerkiksi jonkun psykoosisairauden kanssa ja on mahdollisesti lääkekielteisyyttä, niin semmoiseen musta on mun mielestä ollut apua, että potilas, joka ei ole esimerkiksi halunnut syödä pillereitä eikä suostu injektioon, niin on kuunnellut mua ja mun näkemyksiä, että kun mä oon sanonut, että ne lääkkeet nyt vaan pitää syödä, että siinä ei paljon muita vaihtoehtoja ole. Jos ei syö, niin ottaa injektion, niin mä oon niin yrittänyt takoa järkeä päähän. Joo, ja kun se tulee toiselta vertaiselta, niin se varmaan eri lailla sitten. Niin, ja toki vähän silkkihansikkain, että en mä sano, että ne, niin kuin, sä voit kuolla, jos et syö lääkkeitä. Että pitää sillai asiallisesti keskustella ja punnita, että mitä hyviä ja huonoja puolia siinä on. Siinä varmaan tulee myös ehkä jonkinlaiseksi ihmisasiantuntijaksi, että tietää vähän millä lailla puhua tietyn tyyppisellä. Joo, ja tunnistaa vähän semmoisia, jotkut suoraan sanoen vähän niin kuin kaunistelee, että kyllä mä ne lääkkeet otan, mutta sitten kun tarkemmin kyselee, niin voidaan sanoa, että itse asiassa en mä niitä niin säännöllisesti otakaan. Että. Aivan. Että siinäkin voi olla avuksi ja niin kuin yrittää saada tämmöistä potilasta ottamaan ne lääkkeet säännöllisesti. Niin ja se on hyvin tärkeää, koska se lääkitys on hyvin tärkeä osa sitä hoitoa ja jos ei tavallaan seurata sitä, niitä hoito-ohjeita, niin ei se, silloin se hoitokaan välttämättä ole ihan tavoiteltu. Niin ja se lääkitys nyt ei ole mikään avainasia onneen, mutta se on niin kuin semmoinen peruspilari, jonka varaa on hyvä rakentaa. Aivan.
No mitäs Ella-Maria, minkälaisia mielikuvia sulle tulisi? Mitä sä toivoisit, että miten tuettaisiin vaikka sun asiantuntijuuttasi, kokemusasiantuntijuutta? No siis, mä toivon, että mä pääsisin kouluttautumaan sekä kouluttamaan, koska ammattilaisilla on usein niin kuin niistä ongelmista ja sairauksista se teoriatieto, mutta sitten se esimerkiksi, miten laajalti se vaikuttaa läheisiin, niin sitä käytännön tietoa ei ole. Sitä on hirveän vaikea mistään paperista lukea, jolle joku tule sanomaan, että nämä on ne asiat kaikki, mihin se vaikuttaa, kun se vaikuttaa niin laajalti. Ja sitten yksi semmoinen tärkeä asia, minkä mä koen, kun mä olen myös vertaisohjaaja, on se, että myös kokemusasiantuntijoilla ja vertaisohjaajilla pitää olla kunnon työnohjaus olemassa, koska se ei ole ihan kevyyttä aina ruveta avaamaan niitä omia asioita. Että se on niin kuin semmoinen ammatillinen asia, mikä pitää huomioida myös, että vaikka tehtäisiin vapaaehtoisesti tai käytäisiin luennoimassa, niin se on silti työtä ja silloin mennään sinne hyvin sisälle sinne oman henkilökohtaiseen elämään. Sulla ilmeisesti oli kokemusta, että sä oot saanut työnohjausta. Kyllä. Tähän. Meillä on tuolla Pelirajattomalla on mun mielestä tosi hyvä työnohjaus, että siellä on mahdollisuus työnohjauspuheluihin ja sitten meillä oli just semmoinen virkistäytymistäydennyskoulutus viikonloppu, missä oli ihan työnohjaussessio parin tunnin kestoinen, että ne antaa kyllä ihan oikeasti todella paljon. Joo, mulle taas kokemusasiantuntijuus on ihan konkreettisesti ollut uusi mahdollisuus. Että se on tarjonnut mahdollisuuden lähteä sieltä toivottomasta tapauksesta. Eli sieltä, että mä olen potilas ja kuntoutuja eteenpäin. Se on tarjonnut mahdollisuuden tehdä mielekkäitä asioita, mielekästä työtä ja edetä ikään kuin pikkuhiljaa. Et mä oon toiminut ensin vertaisohjaajana ja sitten tosiaan mielenavainhankkeesryhmän ohjaajana ja hankekoordinaattorina ja näin. Et tavallaan mä toivoisin enemmän tukea, niin kuin esimerkiksi sosiaaliturvajärjestelmä olisi vähän joustavampi tässä. Ja samoin muutenkin työnantajilta, että mä oon kohdannut onneksi tämmöisiä ennakkoluulottomia työnantajia, jotka on antanut mahdollisuuden, mutta tällaisia mahdollisuuksia toimia niiden omien voimavarojen mukaan, niin sitä enemmän. Joo, aivan. Haluaisin vielä yhden asian sanoa, että mun mielestä siihen pitäisi saada muutos, että nämä kokemusasiantuntijahommat vaikuttaa asumistukeen, eläkkeensaajan asumistukeen, niin mun mielestä se ei ole kovin järkevää, että joutuu niin kuin puntaroimaan, että kannattaako lähteä tekemään jotain kokemusasiantuntijakeikkaa niin kuin taloudellisesti vai ei. Varmasti, joo. Se on totta, että vaikkakin tämä on vapaaehtoistyötä, niin se on työtä kuitenkin ja siihen valmistaudutaan ja siihen menee aikaa ja matkustetaan paikan päälle. Ja se on myös, vaikka se on varmasti sitä voimaannuttavaa työtä, mutta kyllä se on myös, niin kuin sanoit tästä työnohjauksesta, niin myös kuluttavaa, että pitää tulla jotain itselle päin. No mites muuten mä itse olen käyttänyt tätä voimaannuttamissanaa, että se on ehkä sellainen, mikä teille itsellä antaa, mutta onko teillä muita, mikä teidät saa tätä kokemusasiantuntijatyötä tekemään? Mikä teillä on siinä sellainen tärkein asia, minkä te koette, että se teille antaa? No mä ainakin koen, että mä pystyn vaikuttamaan siihen, että mielenterveyskuntoutujia ei leimattaisi enää niin paljon, että esimerkiksi kun mä oon TV:ssä esiintynyt omilla kasvoilla ja omalla nimelläni ja muuta, niin nettiin on tullut aika paljon kaikkea kirjoittelua, että mun aikana mentiin vaan halkomettälle ja ei mun lapsuudessa ollut mitään skitsofreniaa eikä muuta. Että, mutta kun mä en välitä niistä, niin mä oikeastaan huomioin vaan sen positiivisen palautteen, mitä tulee aika paljon tai tulee vielä paljon enemmän, että kirjoitelkoon nettiin mitä haluaa, että mä en niistä välitä sillä tavalla. Joo, paljon puhutaan stigman vähentämiskampanjoista, mutta ehkä tämmöinen kokemuskouluttajien tai kokemusasiantuntijoiden suurempi näkyvyys erilaisissa medioissa voisi olla yksi tämmöinen erittäin hyvä stigman vähentämiskampanja. Mitäs Päivi tai Ella-Maria, onko teillä minkälaisia ajatuksia tästä? No siis mulla on ainakin itsellä se, mikä ajaa eniten tekemään, on se, että paljon puhutaan mielensairauksista, paljon puhutaan
päihderiippuvuuksista, alkoholismista, huumausaineriippuvuuksista, lääkeriippuvuuksista, mutta pelihaitoista ei puhuta. Niitä ei mielletä sillä tavalla riippuvuuksiksi, vaikka ne on niin kuin oikeasti yhtä addiktoivia. Et on kuullut, että toiset moni ongelmaista on sanonut, että esimerkiksi heroiinista on päässyt ihan tuosta vain eroon verrattuna sit peliongelmaan. Et se kuitenkin toimii mekaniikalta vähän eri tavalla. Et mä haluaisin enemmän tuoda esiin sitä, millainen riippuvuus se on ja miten laajalti se vaikuttaa ja miten paljon se niin kuin vaikuttaa sekä yksilöön että lähipiirin että loppujen lopuksi myös yhteiskuntaan. Ja myös se, että ehkä se on pelihaitat vielä niin kuin vaikeammin tunnistettavissa oleva sillä tavalla, että masennusseuloja on olemassa ja päihteiden käyttöä auditeilla tutkitaan, mutta sitten esimerkiksi peliongelmia, niin se on ihan sit vastaanottajasta kiinni, että tuleeko hänellä mieleen kysyä se asia, koska se ei haise, se ei näy päälle päin sillä tavalla. Aivan. Oliko sulla jotain omia kokemuksia siitä, että kuinka tavallaan peliriippuvuus ja sitten joku muu riippuvuus tai mielenterveysongelmat, että miten ne tavallaan niin kuin hoituu vähän eri paikoissa ja se aiheuttaa sitä semmoista käytännön ongelmaa? Joo, no itse asiassa mulla on semmoinen kokemus, että mulla on tosiaan oma mies on peliriippuvainen ja mä hänet autoin keväällä saamaan apua ja hän lähti niin kuin päivystyksestä psykiatriseen sairaalaan ja hän lähti sinne itse asiassa M1-lähetteellä ja siellä se purettiin se lähete ja todettiin, että me olemme mielisairaala tai psykiatrinen sairaala, me hoidamme mielensairauksia. Peliongelma ei ole mielensairaus, sinä saat olla katkolla täällä, mutta me emme hoida sinua. Ja hän oli siellä 5 päivää ja sitten hänet kotiutettiin ja sitten hän pääsi sitten Järvenpäähän sitten yhteisöhoitoon, mikä on lääkkeetön hoito, missä hän sitten 2 kuukautta sai sitten hoitoa. Mutta niin kuin karkea jaottelu, niin kuin mun mielestä se, että on ongelma, on riippuvuusongelma, että jos olisi ollut päihdetaustaa lisäksi, niin sitten hän olisi hoidettu. Mutta kun hän oli puhtaasti vain toiminnallinen ongelma, tämä riippuvuus näette hoidettu. Eli tässä on selkeä semmoinen ehkä syvänne kohta, mikä voisi olla hyvin paljon paremmin hoidettu. Kyllä. Ja sitten siinä on myös se, että mitä läheisenä haluaisin peräänkuuluttaa, että varsinkin jos on akuutteja psyykkisiä häiriöitä ja lähdetään pakkohoitoon tai muualle, niin kyllä se lähipiiri hetken aikaa siinä seisoo, mutta kun se tulee kaikessa toiminnassa niin jäljellä tai niin kuin jälkikäteen, niin se romahtaa myöhemmin, niin jonkunnäköinen hoitoon ohjaus varmistaa, että on joku linkki olemassa, ettei se koko lähipiiri jää tyhjän päälle, koska se jälkihoito ei sitten taas ole mitään ihan halpaa siinä vaiheessa. Aivan, joo, että tämmöinen niin kuin läheisen jaksamisen tukeminen myös sitten, ja tietysti jo mahdollisesti ennen sitä potilaan hoitoonohjausta, mutta myöskin niin kuin erityisesti sitten sen jälkeen, kun ajatellaan, että asia on hoidettu, kun potilas on hoidossa, mutta sittenhän, niin kuin sanoit, niin sen jälkeen saattaa tulla se romahdus, niin joo, toi on varsin ymmärrettävää, että siinä vaiheessa ajatellaan, että nyt on asia hoidossa, mutta niin, se on se riippuvaisen niin, aivan kannalta hoidossa, mutta sitten taas niin lähipiiri jää siinä yksin. Joo. Entäs Päivi, mikä sua ajaa tässä kokemusasiantuntijuudessa eteenpäin? Oikeastaan se, että kun ajattelee sitä aikaa silloin, kun oli sairaalassa pitkäaikaista potilaana, niin voi tosi huonosti. Se oli tosi tuskallista ja oikeasti se oli painajaista. Niin tavallaan se, että jos tämä on se keino päästä sieltä pois, tämä on se keino, millä mä voin elää niin sanotusti normaalia elämää, olla onnellinen ja ehkä tarjota tai tasoittaa tietä jollekin muulle ja niin kuin auttaa näkemään, että niitä mahdollisuuksia on sekä työntekijöille että itse kuntoutujille ja läheisille, niin mun mielestä se on mulle riittävä syy siihen, että mä oon käyttänyt lukemattomia tunteja vääntäen sitä väitöskirjaa ja niin kuin repien auki niitä vanhoja haavoja ja näin, mutta että se on kuitenkin kannattanut. Että se tavallaan se semmoinen joku kummallinen sisäinen voima vaan ajaa eteenpäin. Aivan. Meillä valitettavasti aika hiipii loppuun, mutta jos
haluaisit yhden asian sanoa päättäjille tai tälle yleisölle, joka täällä nyt on, niin mikä se olisi? Yhden asian. No saa sanoa kaksikin. No joo. Käyttäkää oikeasti kokemusasiantuntijoita, ei tule varmasti hirveän kalliiksi, että, ja hyödyt voi olla siihen nähden todella suuria. Mä oon samaa mieltä, että se kokemus kertoo paljon enemmän kuin vain se. Totta kai pitää olla myös sitä kirjatietoa, mutta myös sitä käytännön tietoa. Joo, mä ehkä haluan sanoa sen, mitä mä sanoin jo aikanaan Karon kanssa, että mä oon kuitenkin yhtä arvokas ihminen silloin lepositeissä kuin siinä väitöstilaisuudessa. Että tavallaan että se ihmisarvo ei riipu siitä, mikä mä oon tai mitä mä teen, vaan se riippuu siitä, mikä mä oon. Mutta että tavallaan että sen näkeminen, että oikeasti kaikkien takana siellä sisällä on ihminen. Ja jos sen muistaa, niin silloin asiat olisi paljon paremmin. Kyllä varmasti. Kiitos. Oikein hyviä muistettavia asioita. Meillä on varmasti nyt aikaa kysymykselle tai parille. Siellä on ainakin yksi. Ole hyvä. Mä haluaisin päivitystä kysyä. Harmitti istuin tässä salissa psykiatrien johtajien kokouksessa ja kuulin kesken kokouksen, että sinä olet väittelemässä. Ja mitä me täällä teemme? Mitä, kun sä sanoit, että sä ajattelit, että onko sitä panosta nimenomaan tutkijaa, mitä kokemustutkijan näkökulma, mihin sä haluaisit vaikuttaa tai miten akateemisesti koulutettu tutkija sen väitöksen jälkeen, miten se vaikutus pitäisi näkyä mielenterveystutkimuksessa? Miten sä haluat, että muu tutkijakenttä ottaisi sun käyttöön? Siis kyllä mua toi tutkimus jostain kumman syystä viehättää ja kiinnostaa siis tää asioiden analysoiminen ja myös siis sitä kautta, että sais näitä järjestelmiä toimimammiksi, koska mä oon osoittanut tuossa väitöskirjassa, että meillä on resursseja. Niin että tavallaan, että miten tämän, esimerkiksi ihan tämän systeemin saisi toimivammaksi niin, että yhä useampi saisi apua. Ja myös sit, mitä tässäkin on tullut, niin tämä leimojen vähentäminen. Että mä itse myös tällä, että mä oon tehnyt tästä asiasta julkisen, niin on halunnut vähän sekoittaa tätä pakkaa. Että ei oikeasti ole me ja ne, vaan että kaikilla on eri lailla vaikeuksia ja että niihin uskaltaisi ja saisi apua silloin, kun sitä tarvii ja saisi sellaista apua, kun tarvii. Että jotenkin tätä myös ihan tämän tutkimuksen kautta, niin mä toivoisin, että siihen olisi mahdollisuutta. Eikä vaan pelkästään mulla, vaan muilla, jotka on kiinnostuneita vastaavan kaltaisesta työstä. Joo, hyvä vastaus, hyvään kysymykseen. Onko vielä kysymyksiä meidän kokemusasiantuntijoille? Ole hyvä. Kiitos. Anteeksi. Tanja Hirsovits THL:stä ja Sokrokoordinaatiosta. Ja ensinnäkin ihan mahtavaa, että olette täällä ja tuotte tämän äänen esille, että olitte väärässä paikassa. Mä olin tuolla väitöstilaisuudessa ja se oli upea juttu. Ja niin sen verran jotenkin haastasin tätä palvelujärjestelmän tutkimuksen näkökulmaa tähän mukaan, mistä Päivi tietää ja mitä me täällä THL:ssä ollaan myöskin päihteet mielessä tutkimus porukassa tehneet. Eli meidän tämä palvelujärjestelmä on semmoinen, mikä kaipaa uudenlaisia rakenteita. Ihan ilman rakenteita me ei voida olla. Mutta kokemusasiantuntijuus, osallisuus on se, mikä pitäisi näkyä siellä rakenteissa. Sillä täytyy olla omia kanavia, läpäiseviä kanavia ja myöskin juuri se tuki, mistä tässä te olette puhunut, että ihan ilmastotyötä se ei missään tapauksessa ole. Ja silloin, jos ihminen joutuu miettimään sitä, että pääseekö tuomaan sanomaa ja tietoutta
vai saako leipää kaupasta tai bussilipun, niin silloin me ei ehkä olla arvostettu tarpeeksi. Eli me voidaan myös luoda niitä rakenteita, joissa on mahdollisuuksia tarjota sitten myös sitä rahallista korvausta niille, jotka tuo sitä omaa sanomaa ja tietä. Ja niin kuin puhuttiin, niin kokemusasiantuntijuus ei ole vain yksi täppi jossain kohtaa, vaan se on prosessi, ihmisenä olemisen prosessi. Kiitos. Kiitos. Oikein hyvä loppukommentti. Tässä vaiheessa mä kiittäisin Päiviä, Ella-Maria ja Tapiota. Kiitos paljon, että osallistuitte tähän paneeliin.